oltiin äsken tuolla vesipisteellä ja Eikä. sieltä löytyi kansi pitää silmät auki. Simpukasta löytyi tämmönen kolikko, jonka mä sujautin sit aika nopeasti silleen huomaamatta taskuuni. Nyt pitäis vaan löytää vähän lisää näitä. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Keltaiset olivat tänään hieman sähäkämpiä. Kilpailun on voittanut Torrido. Onneksi olkoon. Liittotilanne on status quo, eli meillä on Tuuli ja Lauri ja sitten meillä on Eve ja Heikki. Hyvä porukkahan meillä on ja Niin. lähdetäänkö mutta kalaan? susta saa vibat, Evestä saa vibat, Tuulista ja minusta, niin Joo. tää on aika nuts. Meillä oli vähän Sannan kanssa tossa semmoista äksyilyä puoleen ja toiseen ja Sannalla on hyvä fiilis. Meininki on mahtavaa. Toi niin kuin Jonjonin ja Sannan vähän semmoinen pieni ehkä kitka, mikä heillä on siinä, niin ehkä vähän saattaa niin kuin ärsyttää. Suunnitelmahan on siis Jonjo. Joo, kyllä. Jonion heimo on puhunut. Meillä on mun mielestä hyvä jengi tässä näin. Joo. Jonina sai kenkää, koska se on hiertänyt niinku muutamia ihmisiä jo pidemmän aikaa. Ja nämä tämmöiset niinku ärsytyksen aiheethan on hyvin minimaalisia, mutta kun me olemme siellä 24 tuntia vuorokaudesta yhdessä, niin kaikkihan alkaa sitten niinku, tai helpommin ärsyttää. Ja ehkä me olemme niin kuin entistä kuuntelevampi heimo tästä edespäin. Kisoissa on tietenkin jännä paikka sitten se, että kun nyt on tommonen urheilullinen kaveri pois, niin mitä se tarkoittaa. Ja se nyt riippuu ihan täysin niistä kisoista, mitä on tulossa. Että esimerkiksi Sannakin, niin kun se on näissä loogisissa päättelytehtävissä ihan huikean hyvä, niin sitä apua kyllä tarvitaan. Ja kaikilla on ne omat apunsa, että kyllä mä luulen, että me ollaan ihan hyvillä tässä niin jatkossa. Sitten vaan hyvät yöunet ja huomenna voittamaan jotain kivaa. Todellakin. Nyt on, kuulkaa, yli viikko vietetty täällä hylättyjen saarella. 3 päivää ilman mitään tapahtumia. Ja musta tuntuu, että mulle puhuu jo kivet täällä saarella, koska nyt on alkanut niinku tekeminen loppua. Alkaa tuntumaan niinku omissa energiatasoissa ja siinä niinku vireydessä, mutta taistelutahto ei ole lannistunut, mutta vähän on niinku... Hei, katos. Mitä saamaria? Jaha. Ei. Se on Jonion. No niin. No siinä vaiheessa, kun Jonni on tuolta kävellyt, niin mulla oli eka kertaa nyt tämän kilpailukunnan sellainen reaktio, että oh lord, not again! Jahas. Ai niin! Vai niin? Päätitkö sä liittymään leirille? Joo. No, fiilis kun Jonion tuli tänne hylättyjen saarelle oli kaksijakoinen. Mä olin fiiliksissä, että saan hyvän kaverin tänne, mut sit mä oon myös vähän jännittää, koska Jonion on varmasti kova skabaamaan ja haluu varmasti jatkaa. No siis näähän veti ihan perinteiset selkään puukot nää mulle Anteeksi, mitä sulle tehtiin? Niin, mulle tuli ihan terävät puukot selkään tuli sieltä Heikiltä ja Eveliinalta, että joo. Oli kyllä kova twisti tää homma ja itse asiassa mä oon yllättävän fiiliksissä tästä, että mä oon siis tosi helpottunut myös, että saa jatkaa peliä, että tää ei loppunut tähän, leikki ei ole vielä
loppu, ainakaan vielä. No mut nyt päästään ehkä mittelöimään Jep. vielä. Katsotaan. Heikki Matias. Ai tää on present you. Kato nyt sitä. Kyllä mä sanoin, että tää on enemmän linnunpelätin kuin patsas. Joo, aamu alkoi sillä, että Lauri oli bongannut jostain jonkun tollasen palmun, oksan, bambun, mikä lie. Ja kuulemma näytti ihan multa, niin sanoi, että käydään hakemaan ja tehdään patsas sulle. Heikki Matias patsas. Ihan kuin kaksi pari. Ihan itse. Meneekö se Timoni? Laitettiin se sitten kanalaan eteen linnunpelättimeksi. Kanat ei uskalla tulla enää. Niin, ne on ihan järkyttyneitä. Tällä hetkellä on tosi hyvä vointi ja fiilis. Meidän aamu on alkanut aika rauhallisesti. Jotenkin tuntuu, että ehkä meidän ilmapiiri on jotenkin tasaantunut ja ei ole semmoista turhaa säätöä tai vääntöä tai kinastelua yhtään missään. Se on muisto vain ja ollut niin tosi hyvä fiilis kyllä tänään ja sain kanssa nukuttua hyvin, niin all good. Jotenkin se tykkää, kun tosta noin rapsuttaa näeksi. Joko te olette kertonut niille, että nyt se setä on pois, joka halusi syödä? Niin, ai niin, nyt se setä on pois, joka halusi syödä teidän. Se oli minä tai Jonjon. Et kuitenkin siellä on 4 vanhaa toridolaista ja 2 sitten meitä kaletonlaisia, niin se on niin no-brainer, että totta kai ne tiputtaa sit meitä pikkuhiljaa pois siitä, mutta että ne päätyi kuitenkin Jonjoniin, niin se vahvisti meidän porukkaa ihan hirveästi. Ja mulla on entistä parempi olo. Matilla on vähän tukko pystyssä. Tulee takaa. Vappututta. Joo, vappulena. Mitä mä veikkaatte? Ketä on äänestänyt pois? Jonion. Jonion. Joo. Kaikki sanoo Jonion. Olisi aika ylläri, jos se olisi joku muu. Niin. Eihän se ikinä tiedä sanahan. Niin. No, mutta top 10 pitää olla. Kyllä. Ja vappuaatto. Kyllä mä toivoisin, että me yhdistyttäisiin aika nopeasti. Että olisi jotain semmoista uutta happeningia ja uusia juonitteluja ja uusia liittoja ja kaikkea tällaista. Niin sitten olisi taas kaikki ovet auki ja ehkä taas semmoinen vähän niin kuin uusi alku. Mikähän se oli se yöllä se ääni se? Joo. Se oli kissaeläin. Mitä kissaeläimiä täällä voi olla? Mulla on jotakin Mountain Lions. jaguareja tai jotakin. Se kuului jostain tuolta. Ehkä se oli joku villikissa. Se oli... Joo, se olisi ollut kyllä kiva, kun joku pikkupanteri olisi siinä ollut edessä, kun olisi nostanut päätä. Mut siis taas muistutti siitä, että kyllä täällä luonnossa on kaiken näköistä, että pitää pitää kyllä silmät ja korvat auki, ettei mitään tapahdu. Jättiläistulojalkainen. Nyt taas. Älä tuo tänne. Se on just se, joka sattuu. Niin tupakan. Mä kävin katsomassa meidän ampiaispesää, niin käännyin siinä polulta toiselle puolelle, niin siis siellä oli oikeasti tämän kokoinen 1000-jalkainen. Saakeli. Siinä on kyllä ilkeän näköinen kaveri. No. Pahamaineiset 1000-jalkaiset. Mä oon kuullut, että ne kun purasee, niin monta päivää todella isot kivut. Että onneksi ei nappassu jalasta. Se oli ihan siinä polun toisella puolella. Muistakaa tsekata reppu, niin siellä oli joku auki. Ja sulla on kiva ottaa semmonen pikku kaverimessi. Niin olisi. Joo. Onko jackpot? Tää on sitä parasta. Joo. Mitä mä teen? Koita hajottaa tää, niin sä saat sit sen pois. Mä otan pienemmän. Mä otan ihan pikku. 7 eurosta ramma. Karvinen, jos haluat ostaa. Kultakolikolla. Karibian punnit. Yhdellä kultakolikolla, niin saat nuo kaikki. Onko sulla? Ei joo. Onko? Ei sitä tiedä, mitä mä tuolta metikoista on löytänyt. Piki on ehkä vähän sellainen, niin se on ihan sairaan hauska ja se on rento ja semmoinen supliikkityyppi, mutta se on samaan aikaan se on ehkä vähän sellainen mysteeri, että mä huomaan, että se on tosi paljon niin ajatuksissaan ja vaikka kuinka sä niin ajattelet, että sä juttelet sen kanssa paljon asioista, niin silti sit aina jää vähän sellainen fiilis, että mulla ei mitään hajua,
mitä mieltä Viki oli tuosta äskeisestä keskustelusta tai mitä se oikeasti ajattelee. Et se on vähän semmoinen iso mysteeri. Mä en nyt ihan karkkia, mutta melkein. Tää kyllä niin makea kuin se eka oli. Se on vähän sellainen viinainen maku. Vähän viinainen maku, se tietää aina hyvä. Oi, se on valmiiksi teuratettu. Kato, tossa on se, toi on se liha. Lähdettiin kattoo rappuja ja en mä tiedä, oliko se sit hyvä idea, että mä lähdin mukaan, koska mulla jotenkin kävi niitä ihan hirveästi sääliksi. Sitten tää kaveri menee shokkiin, se näkee, että tulee puolikas. Ei se mitään. Hyvän kokoinen rappu, hyvä. Mun oma status tällä hetkellä Torridossa, niin kyllä mä edelleen näen, että me ollaan aika semmoinen demokraattinen porukka, että ei ole mitään yhtä herraa ja hidalkoa täällä, joka määrää kaikesta. Mutta kyllä mä tällä hetkellä koen, että mulla on semmoinen semiturvallinen olo, että jos nyt sitten seuraavassa koskemattomuushaasteessa tai kisassa niin tappio tulee, niin toivon mukaan ei ole meikä aika vielä lähteä. Eikä me jonkinnäköinen rapusoppa näistä saada. No jos ihan kaikista kilpailijoista miettii, niin musta tuntuu, että totta kai mä luotan Beaan, koska Bea se on muutenkin mun ystävä. Mutta musta tuntuu, että siltikin mä jostain syystä mä luotan tällä hetkellä edelleen kaikista eniten Eveen. Et jotenkin en tiedä, että onko mä vaan tällainen yksin täällä pidän meidän lippua korkealla. Että se on unohtanut mut täysin tuolla toisella puolella. Mutta mä toivon, että Eve edelleen muistaa mut. Saa nähdä, että tosiaan mitä tässä nyt sitten tapahtuu. Ai niin sitten. Tästä eteenpäin. Niin. Silloin kun Viki vieraili tuolla meidän saarella, silloin ennen kun oltiin tuolla Torrido-saarella ja Shirleyhän siellä kävi Vikin kanssa jo tällaisesta liitosta sopimassa, missä olisi 6. Viki, Helmeri, Bea, minä, Heikki ja Shirley. Mäkin ajattelin eka just silloin, kun se Shirley sanoi siitä, että olisi se 6. Niin mä olin kanssa, joo, ihan sika hyvä. Mutta sitten kun alkaa miettiä sitä just, niin sitten on silleen, ne on nyt siellä 4. Ja tietysti me ollaan täällä 2. Ketkä lähtee ekana 6? Niin, siis nimenomaan. Ei, mutta kun Vikikin se vielä sanoi silleen niin, että siihen 6 asti voisi olla liitto. Niin mitä siis tiedätkö silleen, mitä sitten tapahtuu sen jälkeen? Niin. He 4 on kuitenkin tuolla keskenään päässyt viettää aikaa ja lähentyä ja keskustella. Että sit me ollaan ehkä aika alakynnessä, joten me ei nyt Heikin kanssa tykätä tästä suunnitelmasta enää. Mä kävin juttelemaan Eveliinan kanssa just se, että kai me ollaan siinä nyt samoilla, että lähdetään nyt puhaltaa yhteen hiille. Joo. Eikö näin? Niin. Ilman muuta. Joo. Joo. Mikä sulla on kelat niin kuin sitten, miten me edetään? Pitää katsoa, että miten se menee, koska mulla on kuitenkin Mitkä vielä suhteet sulla oli niiden kanssa? Ihan hyvä. Mutta siis just semmonen ulkojäsen, että siellä on niin Bea, Helmeri ja Viki, on se trio. Niin, ja sulla ei ole niiden kanssa mitään liittoa. Siis onhan me sovittu, että me mennään eteenpäin niin kuin tätä paletonia. Mutta mä oon koko ajan tiennyt sen, mä oon puhunut siitä jatkuvasti niin kuin esimerkiksi Tuulin kanssa, että siinä vaiheessa, kun se paikka on, Lauri lähtee ihan ensimmäisenä. No kun mua just jännittää niin kuin yhdistymisen jälkeen se, että sit viimeistään niin kuin kovia pelaajia aletaan niin kuin... Niin alkaa. Sitä me sitten niin pohdittiin siinä, että mun täytyisi olla tietyllä tavalla hyvissä väleissä myöskin sitten sen jengin kanssa heti siinä alussa. Koska Helmeri pitäisi saada tästä pois, se on niin sairaan kova kaikessa. Mut sit kun sä puhut tolleen Helmeristä, niin totta kai sit tulee silleen niinku... Niin. Mikä tulee? Niin, että oot sä sit samalla lailla kelaamassa mua ulos tästä. Suohan? Niin. Miten niin? En mä tiedä. Siis ei kun aina nyt rupea oman päätiä, että se kelaa kaikki juttuja. Niin. Mut joo, ei kyllä mä suon luota. Oikeesti. Kun mä ekan kerran kävelin tänne saarelle, niin kyllä Aarnilta tuli semmoista pientä kuittia sieltä alkupelistä ja vastaanotto ei ollut välttämättä sieltä suunnasta kaikkein eniten tervetullein, mutta kyllä tossa niinku saatiin juttua aikaiseksi ja oli niinku ihan hyvä fiilis tulla tänne noiden kundien luokse.
Ja mä oon siitä tosi iloinen, että täällä ei tarvitse juonia. Siellä on. No niin. Saanko mä lukea? Saat luvan. Näin uutena tulokkaana. Kukkulan laella odottaa hiekkaan kätketty kolikko. Hiekkasäkit tulee kantaa yksi kerrallaan rannalle ja seuloa niiden sisältö. No niin. Eli kolikon etsintä. Jahtia. Kyllä. No. Otetaanko me rauhassa sinne niin kuin aselepo sinne asti ja sit lähtee painaa. Tehdään niin. Jonen ei tiedä edes missä se kukkula on. Niin. Että sinulla lähtisi vaan juoksemaan johonkin. Kumpi on nopeammin takaisin? Paulin kanssa tosiaan mentiin aika samaa tahtia tossa tonne mäkeä edes takas ja Aarni otti sitten taktiikaksi tämmösen vähän niin kuin iltapäiväkävelyn, että se on ihan sallittua, että se vähän vähensi omia oddsejaan saada se oikea pussi sieltä, mutta oli hänelläkin ihan melkein yhtä iso mahdollisuus voittaa. No mä ajattelin ottaa vähän tällaisena luontokävelynä tämän pienen kilpailun sen takia, että noi pojat ei tosiaan tiedä, mulla on jo 3 kolikkoa takataskussa. Joten antaa poikien juosta itsensä melkein hengiltä tuolla kuluttaa kaikki adrenaliininsa, koska meillä on kohta kaksintaistelut edessä. Mikä kiire tässä maailmassa? No, tämän kisan perusteella Aarnion vastustajana ottaa aika lepposasti nämä skabat. Et vähän ehkä väsymystä havaittavissa. Hän on ilmeisesti ollut täällä pidemmän aikaa täällä Hylättyjen saarella, niin tää varmaan on syönyt miestä sen verran, että ei enää sit puhtia riitä niin paljon näihin skaboihin. Mä otin ihan lungista ja kuule solmi vähän kengännauhoja, niin siellä ylhäällä mäen päällä katsoin mitä pojat ottaa, niin tää meni oikein hyvin. Jonionin suurimmat valtit on varmaan aika samoja kuin mulla, eli hyvä kunto ja fysiikka ja sinnikäs ja ketterä ja tällainen. Hei! Oliko? Oi here we got it! Hei! Yes! Paulin kanssa mentiin aika samaa tahtiin, mutta sieltä sit mulle kävi tsäkä. Niin, no nää kolikkojaadit ei nyt selvästi ole ihan mun juttu, että en mä tiedä, toi oli tommonen tuuripeli täysin ja mä juoksin yhtä monta säkkiä kaadoin kuin Jonion, ettei se ollut siitäkin. Jos sais vielä yhden kolikon jostain, niin sit vois saada sen koskemattomuuden ostettua näillä, mikä voisi olla aika hyödyllinen tonne peliin. Et mä joudun jättämään nämä pizzat ja oluet haaveeksi, ellei täällä nyt kolikoita löydy pilvin pimein jostain. Tervetuloa palkintokilpailuun, heimot. Kiitos. Torrido, niin kuin varmaan huomasitte, Kaleton on äänestänyt Jonionin ulos. Tämän päivän kilpailussa te pääsette uimaan ja sukeltamaan sekä ratkaisemaan sana-arvoitusta. Viki, miltä kuulostaa kisa vedessä? No ei, mä en oo mikään hirveä vesipeto, niin ei se kovin hyvältä meikän kohdalla kuulosta, mutta onneksi tässä on monta muuta vesipetoa tässä ryhmässä ja heimossa, niin ehkä mulle jää sitten tää sana-arvoituksen ratkaiseminen. Selvä. Minkälaisen palkinnon, Sanna, sä haluaisit tänään viedä leiriin? No meidän leiri yleisesti haluaisi grillibileet, mutta mä itse haluaisin semmoset päiväkahvikekkerit. Ehkä vielä pieni hesari siihen kylkeen, pullaa kahvia, tällaista, se olisi ihanaa. Mutta järkevämpi olisi tämmöset niinku joku ruokaisempi asia. Eli jotain suuhun pantavaa. Jotain suuhun pantavaa. Ymmärrän hyvin, ymmärrän hyvin. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kilpaillaan? Joo. Palkintona on siis Tex-Mex-ruokatarpeet ja näistä saa aikamoisen fiestan rakennettua, vai mitä? Täältä löytyy paprikaa, tomaattia, chiliä, sipulia, vähän mausteita ja hei, täällä on pakko ihan testata, minkälainen tosta meidän salsasta tuli. Aika hyvä takapotku, Heikki, hei. Hyvä pieni semmonen. Saanko mäkin maistaa? Jos te voitatte, niin ehdottomasti.
Ootte sitten valmiita kisaamaan tästä palkinnosta? Joo! Hyvä, katsotaan kumpi heimo pääsee herkuttelemaan. Kilpailu on nimeltään hyppy syvyyteen ja säännöt on seuraavat. Kilpailijoiden tehtävänä on uida poijuille ja sukeltaa pohjasta kirjaimia sisältävä kiekko. Tämän jälkeen kiekko kuljetetaan rannalle, jolloin seuraava kilpailija saa lähteä liikkeelle. Kun kaikki kiekot on saatu ylös, voi 2 joukkueen jäsentä ryhtyä ratkaisemaan sana-arvoitusta. Voittajajoukkue on se, joka keksii oikean sanan ensimmäisenä. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä, valmistautukaa, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Sana-arvoituksen vihje kuuluu seuraavalla tavalla. Mikä on se arvokas tuote, jota kauppalaivat ovat kuljettaneet näillä vesillä jo vuosisatoja? Eli tällaista sanaa haetaan. Onko Torrido valmis? Joo! Onko Kaleton valmis? Joo! Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Kiekot ovat kiinni naruissa meren pohjassa ja ne pitää vapauttaa. Keltaisten puolella Viki on liikenteessä ja Vikille vesi ei ole kovin mieluisa elementti, mutta siellä mennään ja mennään itse asiassa aivan väärään suuntaan. Kaletonin puolella Heikki on ensimmäinen uimari ja hän saa sukellettua nopeasti ensimmäisen kiekon pohjasta. Viki seilaa ihan mihin sattuu. Kaleton nappaa johtoaseman tässä alussa. Viki on päässyt poijulle ja nyt pitäisi sitten sukeltaa. Heikki saapuu rantaan ja tuo ensimmäisen kiekon tänne paikoilleen. Sen jälkeen annetaan merkki heimolle ja näin Eveliina on Kaletonin seuraava uimari. Viki on onnistunut vihdoin saamaan kiekon ja siellä oma heimo tuulettaa tätä. Viki lähtee uimaan kohti rantaa. Nyt pitää laittaa kaveri vähän vauhtia sinne räpylöihin. Eveliina on uinut poijulle nopeasti ja sukeltaa. Joko sieltä saadaan seuraava kiekko punaisten matkaan. Eveliina saa sieltä kiekon irroitettua ja lähtee uimaan kohti rantaa. Viki selviää, pääsee rantaan. Viki kantaa kiekon perille ja antaa merkki heimolleen. Shirley sukeltaa näyttävästi liikkeelle. Viki on aivan poikki. Shirley lähtee heti kirimään Kaletonin etumatkaa. Eveliina on saapumassa pikkuhiljaa oman kiekkonsa kanssa rantaan, mutta näkee, että tiukkaa tekee. Shirley onnistuu saamaan kiekon. Torrido on aloittanut pienimuotoisen kirin. Eveliina saa kiekon perille ja Lauri hyppää veteen. Lauri on kauhonut jo poijulle, se käy nopeasti ja sitten sukelletaan. Torrido on 1 kilpailijan verran jäljessä tässä kohtaa. Shirley kävelee rantaan, nyt pitäisi keltaisten pistää vähän vauhtia koneeseen. Shirley saa kiekon perille ja antaa merkin. Torrido puolella Eija hyppää seuraavaksi veteen. Hän kauhoo kovaa kyytiä sinne poijuille. Lauri saa oman kiekkonsa perille ja Tuuli hyppää Kaletonin puolelta veteen. Eija on saanut kiekon irti. Tuuli suuntaa pojuille. Eija pistää nyt kaiken pelin. Hän tietää, että heimo on takaa jo asemissa. Tuuli on vähän ongelmissa oman kiekkonsa kanssa, mutta löytää sen. Tuuli onnistuu irroittamaan kiekon ja nyt pitää päästä vielä rantaan. Eija saapuu rantaan. Hän on puhki, mutta sieltä tullaan urhoollisesti. Nyt pitää laittaa vauhtia koneeseen. Eija antaa merkin ja Bea hyppää Torridolta veteen. Lähtee kauhomaan kohti poijuja. Tuuli saa kiekon ja heiluttaa merkin. Sanna hyppää veteen perinteisellä nenästä kiinni tyylillä. Bea onnistuu löytämään kiekon. Sanna lähtee uimaan kohti poijuja. Sanna on siis Kaletonin viimeinen uimari tässä vaiheessa. Punaiset tuulettavat
sillä Sanna onnistuu saamaan kiekon irti. 5 ensimmäistä kiekkoa tuodaan yksitellen. Sen jälkeen merenpohjasta löytyy vielä 4 kiekkoa lisää. Ne saadaan hakea yhtä aikaa. Ja näin! Bea on saanut kiekon paikoille ja lähettää Helmerin matkaa. Helmeri tietää, että nyt pitää kauhoa ja kovaa ja näin mies myös tekee. Sieltä tullaan aivan hirvittävää vauhtia pojuille. Helmeri sukeltaa saman tien. Helmeri on saanut oman kiekkonsa sieltä nopeasti haltuun ja nyt pitää Helmeri päästä rantaan pikavauhtia. Punaiset pääsevät ampaisemaan, hakemaan 4 viimeistä kiekkoa. Ne saa siis hakea yhtäaikaisesti. Luonnollisesti Sanna jää huilomaan rantaa ja 4 muuta palaavat takaisin mereen. Sieltä pitäisi siis 4 kiekkoa tarttua vielä matkaan. Helmeri on saanut jalat sinne pohjaan ja kantaa kiekkoa päänsä yläpuolella. Nyt sieltä tullaan kovaa vauhtia. Helmeri saa kiekon perille ja näin sieltä lähdetään matkaan. Kyllä siinä niin käy, että Viki jätetään rannalle ja Helmeri joutuu lähtemään uusinta kierrokselle. Ja näin Kaletonin puolella on onnistuttu saamaan kaikki viimeisetkin kiekot irti sieltä meren pohjasta. Nyt pitää vielä jaksaa tulla rantaan. Torrido on saavuttanut pojut. Nyt sieltä pitää saada kiekot irti. Eveliina saapuu toisen kiekon kanssa. Myös Heikki on rannassa. Vielä Tuulin pitää saada oma kiekkonsa perille. Sen jälkeen Kaleton pääsee ratkomaan sana-arvoitusta. Näillä on Kaletonin kiekot paikoillaan. Heikki ja Sanna säntäävät ratkomaan sana-arvoitusta. Ensin kiekot on laitettava tankoon. Kiekot on numeroitu niin, että kilpailijat tietävät, missä järjestyksessä ne laitetaan tankoon. Eija saapuu sieltä oman kiekkonsa kanssa rantaan. Hän on ensimmäinen Torrido, joka tulee. Sanna ja Heikki ovat onnistuneet saamaan kiekot paikoilleen. Sana-arvoituksen vihje kuuluu, mikä on se arvokas tuote, jota kauppalaivat ovat kuljettaneet näillä vesillä jo vuosisatoja. Torrido saa kiekot paikoilleen ja sen jälkeen Viki ampaisee ratkaisemaan sana-arvoitusta. Nyt on Vikillä tässä paikka lunastaa ehkä tuo uintiosuuden heikko suoritus. Helmeri on aivan puhki, mutta Vikiltä löytyy voimia ja hän sulloo kiekkoja sinne tankoon. Viki ja Helmeri ovat saaneet todella nopeasti kiekot paikoilleen. Siellä lähdetään jo sanaa tekemään. Heikki ja Sanna vaikuttavat vähän epävarmalta. Tässä on Torrido iskun paikka. Nyt jos siellä on hoksottimet kunnossa, niin voi olla, että tässä käy vielä niin, että Torrido kirii sieltä rinnalle ja ohi. Heikki ja Sanna ovat sitä mieltä, että he ovat saaneet oikean sanan. Tarkistetaan. Sana on väärin. Mikä on se arvokas tuote, jota kauppalaivat ovat kuljettaneet näillä vesillä jo vuosisatoja? Sitä sanaa haetaan. Valmis! Viki ja Helmeri ovat tehneet täällä nopeaa työtä ja ovat sitä mieltä, että he ovat valmiina. Sana on... Oikein! Meripiikka oli oikea sana. Käsittämätön nousu Torridolta. Taistelu on tauonnut ja melkoinen jännitysnäytelmä nähtiin jälleen kerran. Ratkaisevaan rooliin nousivat keltaisten pulmapojat. Kilpailun on voittanut Torrido. Onneksi olkoon. Te voitte tulla noutamaan palkinnon. Sitten vaan fiesta käyntiin. Kyllä maistuu, kiitos. Taitaa olla niin, että keltaisten leirissä tänään vähän herkutellaan. Pikkusen. Te voitte nyt kaikki palata takaisin leireihinne ja me nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Kiitos. Siis mä oon puhunut niin pitkään tuolla leirissä, että Natsa Lautanen olisi täydellistä.
Mä varmaan itken onnesta iltana, kun mä saan ensimmäisen nachon mun suuhun. Oikeesti ihan mahtavaa duunia kaikilta. Niin oli. Jumala, että me vedettiin hyvin. Kyllä. Yes. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä minkälainen skaba. Ensinnäkin, siis Viki oppi yli 2 viikkoa sit uimaa. Hän ei ole niinku sukeltanut kertaakaan tyyli elämässään. Vetää tollasen suorituksen. Tänään voitettiin sisuun. Kyllä. Siis ihan mahtavaa. Siis musta mä kiljuin. Siis kun Juusi julisti meitä voittajaksi, mä vaan siis kiljuin. Päätön kanava huutaa. Se on niin hyvältä. Ihan superhienolta. Ja oltiin kyllä niinku varmaan heti alkuja aika monen altavastaaja, kun meikäläisen uimataito on mitä on, niin kyllä niinku altavastaajana on hemmetin kivaa voittaa. Toinen voitto vielä putkeen, että me ei olla Helmerin ja Bean kanssa päästy vielä tällaista kokemaakaan. Niin. Hullulle suoritukselle. Kyllä. Cheers! Makuja! Pikkupotku. Ihanan tulista toi salsa. Ihanaa. Aha. Terve! No niin, äkkiä pesulle. Mitä? Niin mä herkistyn nyttenkin, kun mä puhun tästä. Siis toi oli niin mahtava voitto. Ihan uskomatonta. Hyvää vappua. Hyvää vappua. Muuten meillä on ihan hyvä fiilis. Ehkä vähän tässä nyt niin kuin iltaa kohden tuolla on myös alkaneet jotkut miettiä, että miten tämä tosiaan tästä jatkuu. Että vaikka aina hetkellisesti ajatellaan, että no nyt voi hetken hengähtää, niin sitten ei oikeastaan ehkä voikaan. Mikä teidän fiilis on, jos meidät yhdistetään, tai jo silleen, että me ollaan näissä kokoonpanoissa, niin mitä te ehdottaisitte äänestysjärjestykseksi? Joo, Sannalla oli aika rohkea avaus kyllä tuossa nuotion äärellä, että kun oltiin kaikki paikalla. Et ehkä tässä on kuitenkin just ehtinyt jo muodostua semmoinen ajatus, että me oltaisiin niin kuin nyt aika yhtenäinen porukka ja me ollaan nyt uusi heimo ja että kun me tästä lähdettäisiin yhdistyä ja jos kaikki tästä nyt pääsee sinne mukaan, niin me yritettäisiin nyt pitää toistemme puolia. Ja kyllä mäkin niin kuin ajattelen, että se on niin kuin oikeasti, se on ollut tässä kaikkien niin kuin huulilla ja ajatuksissa varmastikin just se. Ollaanko me silleen, että ekana äänestettäisiin Helmeri ja Vihi ja Bea ulos? Onko se niinku semmoinen, mitä me haluttaisiin? Kyllä mä niinku ainakin itse voin sanoa, että mä mielellään olisin teidän kanssa. Mäkin olisin mielellään teidän kanssa. Et Tuulihan lähti siihen itse asiassa aika hyvin sitten mukaan, että Tuuli oli ehdottomasti samaa mieltä ja oli ihan innoissaan tästä ja mikä on silleen kyllä tosi kiva. Mutta sitten just niin kuin Heikki oli todella hiljaa ja meillä kaikilla on kuitenkin vähän erilaisia liittoja sitten kuitenkin tämän porukan sisällä, joista kaikki ei tiedä. Niin sitten siinä täytyy olla aika silleen varuilla, että mitä tässä nyt sanoo ja kenelle. Pitää vaan niin kuin muistaa se, että vaikka tuo voisi olla järkevin ratkaisu, niin se, että kuitenkin ihmisillä on aika vahvasti ne vanhat leirit mielessä. Ja sitten jos on, niin kuin on de factona, että no sit kun meitä on ylivoima, niin sitten vaan napsitaan ne vähemmistö pois sieltä yksi kerrallaan. Niin, mutta tehän olisitte niin kuin meidän heimo. Niin, me ollaan. Niin. Niin. Lauri itse asiassa alkoi siinä sitten just puhumaan vähän jotenkin sillä tavalla, että hänen mielestä just olisi niin kuin hyvä jo ehkä äänestää sieltä Vikiä tai Helmeriä ulos tai Bea, ehkä joku heistä. Mutta sitten hän ehkä sitten suuntasi sen jälkeen vähän niin kuin, että sitten pitäisi äänestää niin kuin näitä vanhoja torridolaisia, mistä me ei sitten taas niin tykätty. Että sitten siinä tuli ehkä heti vähän, itse asiassa se keskustelu vähän muutti mun ajatusta Laurista.
No siis tilannehan on se, että mulla on nyt tällä hetkellä 4 kolikkoa ja 3 kolikkoa on tosiaan saatu Susannalta ja ne kolikot on vain ja ainoastaan siihen tarkoitukseen, että sitten jos ja kun toivottavasti pääsee takaisin kilpailuun, niillä voi ostaa koskemattomuusamuletin. Mutta tämä yksi mun voittama kolikko, niin tää on tällä hetkellä erittäin tärkeää siihen, että mä tuun jaksamaan tässä pelissä vielä pidempään kaksintaistelua ajatellen ja sen takia, koska meillä ei ollut mitään proteiinilähteitä täällä saarella ja monta päivää tosi vähän ruoalla ja nuutunut olo, niin mä tarviin sen lisäenergian, jonka mä tuun saamaan siitä ruuasta. Vaikka mä pizzasta ei välitä, niin tällä hetkellä se tulee olemaan mun ekstra tärkeä keino päästä vielä eteenpäin tässä kilpailussa. Tällä hetkellä mun kolikkotilanne on tasan 0. Tänään vasta ensimmäistä kertaa edes näin kolikon, kun Arni näytti sen mulle ennen kuin osti pizzan. Toi kuulkaa pizzamaistu, se maistuu niin taivaallisella. Kyllä kuulkaa nyt se pepperoni on, niin se on nyt niinku Jumalan lahja siinä mielessä, että se tuli oikeaan aikaan, koska sellainen areenataistelu tulossa, että minä vastaan Jonion ja Paul, niin kyllä siinä niinku heikommallakin sukka alkaa vipattaa. Tervetuloa Arni, Jonion ja Paul. Kiitos. Teillä on nyt edessänne taistelu, johon te kaikki 3 otatte osaa. Taistelun hävinneen matka selviytyessä päättyy lopullisesti, kun taas 2 voittajalla on yhä mahdollisuus palata mukaan kilpailuun heimojen yhdistyessä. Tämän päivän kilpailussa ei tarvita niinkään voimaa ja nopeutta, vaan enemmänkin tasapainoa ja tarkkuutta. Niin Paul, onko tää sun kannalta hyvä asia vai olisit toivonut fyysisempää kisaa? Kyllä toikin on mun kannalta ihan hyvä. Onko paukut vähissä vai niin kuin fyysisesti? Ei. Tässä ollaan ihan elämän voimissa. Arni siellä vähän naureskelee. Miltä susta tuntuu lähteä taistelemaan näitä herroja vastaan? No mullahan on tässä niinku meidän 2 selviytyjän yksiä alfauroksia, ketä alusta asti haluttiin ulos sen takia, että ne on pahoja kilpailijoita. Että kyllä tässä vähän kuningattarella hikipukkaa otsasta, mutta täysillä men. Jonion, jännittääkö sua lähteä mukaan tähän taisteluun? Jännittää todellakin. Kilpailu on nimeltään Kattaus 3 ja säännöt on seuraavat. Kilpailijoiden tehtävänä on pidellä puista tasoa ja asettaa sille saviastioita yksi kerrallaan. Tavoitteena on kasata astioista mahdollisimman korkea torni ja pitää rakennelma pystyssä. Kilpailija, jonka astiat kaatuvat ensimmäisenä maahan, on hävinnyt pelin. On aika aloittaa taistelu. Ootte sitten valmiina? Joo. Kyllä. Hyvä. Nostakaa puutasot paikoilleen. Kilpailijat, asettakaa ensimmäiseksi tasolle vuoka. Tehtävänä on siis kasata saviastioista torni. Ja siinä luodaan nyt sitten perustaa. Vuoka on siellä pohjalla. Seuraava astia on keskikokoinen lautanen. Tässä ei saa käsi täristä. Kaikilla tuntuu sujuvan ihan hyvin vielä tässä vaiheessa. Kilpailijat, asettakaa paikoilleen kuppi. Kolme astiaa vasta tässä rakennelmassa. Katsotaan kuinka ylös päästään. Kilpailijat, asettakaa seuraavaksi pinoon pieni lautanen. Nättejä torneja siellä syntyy. Paulilla vähän käsi. Täriseekö siellä käsi vai lautanen? Lautanen tietysti. Laitetaanko lisää astioita? Laitetaan. Asettakaa seuraavaksi pinoon kulho. Juuri se. Paul onnistuuko? Kyllä, Paul onnistuu. Jonion saa siellä oman kulhonsa paikoilleen ja niin myös Arni.
Asettakaa seuraavaksi paikoilleen iso lautanen. Kilpailijat hyvin varovasti siellä lähestyvät sorminensa tuota seuraavaa astiaa. Tasoa pitelevästä tangosta pidetään siis yhdellä kädellä kiinni. Paul on saanut lautasen paikoilleen, niin myös Aarni. Kun astia on laitettu paikoilleen, sitä ei enää myöhemmässä vaiheessa saa korjailla, siksi pitää olla tarkkana. Kilpailijat, seuraava astia on kulho. Sokkona siellä kaikki tarttuvat kulhoon, saavat sen käteen ja nyt se pitäisi saada sitten paikoilleen. Keskittyneet ovat ilmeet. Paul tekee täällä nopeinta työtä ja asettelee omaa kulhoa paikoilleen. Aarni saa oman kulhonsa paikoille. Oi, siellä hieman hoippuu Aarnin torni. Jonion asettelee omaa kulhoa paikalleen ja siellä se on. 7 saviastia jo tornissa. Mitä sanoisitte, hyvät herrat, jos laitetaan seuraavaksi sinne pieni lautanen? Kukaan ei varmasti halua hävitä. Häviö tarkoittaa sitä, että selviytyjämatka on ohi. Aarni, se on keskikokoinen. Aarni meinaa napata vahingossa väärän kokoisen lautasen, koska tässä ei kukaan oikein uskalla katsoa sinne pöydälle päin. Kaikki tapittavat tiukasti omaa astia torniaan. 8 saviastiaa siellä jo paikoillaan. Otetaanpa 9. ja se voisi olla pieni kuppi. Pieni kuppi pitää saada seuraavaksi kasan päälle. Aarni onnistuu saman tien tällä kertaa. Jonion on saanut myös oman kuppinsa paikoilleen. Ja Paul. Kaikki edelleen mukana. Seuraava astia se tulee olemaan jo 10 tuossa tornissa. Ja sen jälkeen luultavasti alkaa sitten jo isommat haasteet. Kilpailijat, astia numero 10 on kulho. Kulho pitäisi saada sinne. Ai, Aarnilla lipsahtaa tässä kohtaa ja astiat rikkoutuvat. Näin se on. Voittajat ovat selvillä. Ja Aarni, sä oot hävinnyt tämän kilpailun. Yes. Toisen käsen vaihtaminen oli mun akilleen kantapää. Mä en olisi saanut vaihtaa toista kättä, koska siinä vaiheessa mulla meni tasapaino. Ja kun mä vaihoin sen toisen käden, seuraava astia cracks. Pudotetaanko? Pudotetaanko? N, Y, T. Nyt! Hohoho. Hei. Aarni, huippu. Kiitos hyvästä matsista. Onneksi olkoon. Hermoja raastava kilpailu on saatu päätökseen. Yhden unelmat särkyivät astioiden mukana, mutta voittajien on helppo hymyillä. Jonion ja Paul, onneksi olkoon. Kiitos. Te pääsette jatkamaan kamppailua Hylättyjen saarella. Aarni, sä puolestas hävisit ja se tarkoittaa sitä, että sun selviytyjät matka on tullut lopullisesti päätökseen. Tuo huivisi. Sinun on nyt poistuttava. Selvä. Pitäkää vanha Toridon lippu korkealla. Yes. Eihän se ikinä tunnu mukavalta pudota, mutta aina ei voi voittaa eikä edes joskus, mutta tää on ollut uskomaton matka ja mä haluan ja pyrin aina ottamaan kaiken irti siitä matkasta ja olla kiitollinen siitä, mitä mä oon kokenut. Ja tämähän on ollut yksi mun maailman parhaimmista reissuista, mihin on ikinä päässyt. Ja siitä voi olla kuin iloinen ja kiitollinen tästä vaan eteenpäin oman elämäni selviytyjänä. Paul ja Jonion, te voitte nyt palata leirinne ja me nähdään, kun on seuraavan taistelun aika. Yes. Olisi se tietysti ollut vielä jännä nähdä, että olisiko Jonion vai minä vienyt sen sitten. Mutta hyvä tässä säästellä vähän voimia, kato tulevia mittelöitä varten. Lahjoita kolikkosi Hylättyjen saaren kilpailijalle. Tällä kertaa ei ole vaikea päätös. Se mikä päivä? Joo. Mä oon kerännyt tuolta
semmoisia muistoja, mitkä on ainutlaatuisia, eli semmoisia hienoja simpukoita muutamia. Ja molemmille tytöille vien sitten tuliaiset ja mä löysin taas kotiin viimeisiä reppuja ihan tää. Mitäs tällä kertaa? No tämmönen pikkuinen. Kato sitten kun ne on tässä leisheppoja, niin sitten ne pystyy näitä laittaa sinne niiden kanssa. Ja kyllä ehkä eilisestä saakka niin on alkanut huomaamaan vahvemmin, että ihmisillä on alkanut tulee vähän koti-ikävää. Ja ehkä se nälkä, tämä väsymys, tämä kaikki nämä olosuhteet, niin on alkanut vaikuttaa. Että ehkä tässä menee joku semmoinen rajapyykki, että sitten osassa se alkaa tuntua. Musta tuntuu, niin tiedättekö, että kun huomenna on sitten tyttären 7-vuotissynttärit. Ja alkaa niin nyt vähän hiipiä semmoinen alakulosta. Mä oon yksi itkupilli, kun puhutaan mun lapsista. Ne on niin maailman tärkeintä ja se, että isi on toisella puolella maailmaa silloin, kun pikkutyttö täyttää vuosia, niin se tuntuu hirveän pahalta. Kyllä täällä on tunteet enemmän pinnassa. Ei kun miettii jotain yhtä asiaa, niin sitten alkaa miettiä kaikkea muutakin. Että ei saisi melkein avata ollenkaan semmoista kotilaatikkoa. Se on ihan sellainen, ei. Niin se on. Ja onneksi ei enää kuitenkaan superkauaa jälleen näkemiseen. Meidän päivät menee kuitenkin suht nopsaan. Joo. Nyt vaan ne puskee ne synttärit läpi. Niin. Mitkä fiilikset sulla on niinku meidän tästä tavallaan porukasta? Niinku susta ja Vikistä ja Helmeristä vai? Niin. No ehkä vähän silleen, totta kai niinku pelin kannalta jos miettii, niin onhan Helmeri ihan superkova vastus. Jep, mutta kyllä me niinku jossain vaiheessa että pitää alkaa miettiä sitä, että riippuen nyt, että ketä meillä on sit siinä semiloppovaiheessa. Koska just, että jos me lähdetään kisaa, esimerkiksi Helmeriä vastaan, se on aika vaikea. Niin, että ei mitään saa noin. No siis mua huolestuttaa se, että kun Vikillä just on tää amuletti ja sitten Bealla, Vikillä ja Helmerillä niillä on vielä kultakolikot siihen päälle. Tuntuu, että ne on jotenkin oikein koskemattomia. Et ihan sama mitä mä itse vaikka venkslaisin täällä pusikoissa, niin ei se oikein auta, koska niillä on aina tää oljenkorsi käytettävissä ja sitten mulla ei ole mitään. Niin nehän pystyisi tiputtamaan mut pois pelistä niin kuin näin. Enkä mä vois tehdä asialle yhtään mitään. Luulet sä, että olisiko Viki valmis esimerkiksi äänestää Helmeriä ulos? Mulla on jotenkin semmoinen kutina ollut koko ajan, että ne pitää niinku tosi yhtä. No kun mäkin mietin, että onkohan niillä mahdollisesti, onkohan ne sopinut keskenään jonkun mahdollisesti. Mä oon miettinyt ihan samaa hommaa. Niin, mietin vaan, että odotetaanko me siihen asti, että on me 6, vai ruvetaanko me sitä ennen rikkoa Mun mielestä kannattaa katsoa vähän tilanteen mukaan. Jos tulee joku hyvä sauma, alkaa tiputtaa joku tyyppi. Nee. Sitten mun mielestä kannattaa ehkä sit mennä sille, kun meitä on, niin silleen suht vähän. Kyllä sitä väkisinkin miettii seuraavia peliliikkeitä. Ja on se totta, että mitä pidemmälle pääsee, niin sitä niin kuin isommaksi se nälkä kasvaa. Ja kyllä mäkin olen alkanut miettimään sitä, että no itse asiassa, että kyllä se voitto kiinnostelee aika paljon. Ja mitä asiat mun pitäisi tehdä sen eteen, niin kyllä mä sitä pyörittelen tosi paljon. Mä haluaisin ehdottaa Vikille, että mieluummin, että vasta siinä vaiheessa mä olisin valmis äänestää Even pois, kun me ensin äänestää Helmeri. Joo. Mä en suostu, että sit me jäädään saman tien alakynteen, jos mä äänestää Eve pois. Jep. Näyttääpä hyvältä. Siis tää tuntuu tosi hyvältä, jos ilman, että se kuulostaa erikoiselta. Tällä hetkellä on kyllä tosi hyvä fiilis tällä porukalla, mutta totta kai jos hävitään seuraava koskemattomuuskaba, niin se tarkoittaa taas sitä, että yksi joutuu lähtemään. Ja totta kai se mietityttää ja pelottaa omalta kohdaltani, koska mulla ei ehkä ole ollut mitään semmoisia supervahvoja liittoja. Että musta tuntuu, että mä oon vähän niin kuin vaan chillaillut tässä messissä ja toivonut parasta. Niin mä halusin ehkä kysyä, että mitä te olette miettineet, jos joudutaan heimoneuvostoa? Kyllähän tässä kohtaa tämä on niin jotenkin vaikea, koska ei haluaisi niin äänestää tästä porukasta niin yhtään ketään tällä hetkellä. Mun mielestä niin kaikki on ihan superkivoja, mutta kyllä kuitenkin varautuu, että semmoinen tilanne tulee. Ja totta kai ehkä tässä kohtaa on sitten jo pakko miettiä sitä yksilöskapaa myös, että luultavasti se yhdistyminen sitten tulisi tämän seuraavan heimoneuvoston jälkeen. Niin onko se sillä lailla, että ollaan vahvaa skabaa pois vai sitten jotain ei niin vahvaa? Niin.
No ehkä tässä kohtaa kuitenkin olisi järkevämpää niin kuin myös sun kannalta äänestää niin kuin vahvaa skabaajaa, että säkin pääset tässä niin kuin etenemään, vai mitä sä itse ajattelet? Niin, no siis onhan se niinku ihan järkeenkäyvää. Onko siis, ootteko sitä miettinyt, että niinku Lauri äänestäisi? Niin. Onko se niinku tää vahva skabaaja, kenestä me nyt ehkä puhutaan? No ehkä se valitettavasti sit niin kuin olisi, mutta niin. Mulla on kyllä iso toive siitä, että pääsen yksilövaiheeseen. Se on se, mitä mä oon tullut tänne hakemaan ja kokemaan. Jotenkin musta tuntuu, että mä oon niin vahvasti enemmän yksilöpelaaja kuin joukkuepelaaja, niin mä haluan jotenkin ottaa mittaa itsestäni ja katsoa, että mihin mun taidot ja kyvyt riittää. Ootko käynyt Varpasillaan tuolla hakemassa vettä? On. Living on the edge. Onks mulla paljon? Eilen iltanuotiolla juteltiin vähän yleisesti kaikkea heimon kanssa ja sit kovin kärkkäästi Lauri sit puhui sen jälkeen, kun siinä oli vaan Eveliina, minä ja Lauri, niin siitä, että pitäisi Sanna tiputtaa ja eikä niin kuin ollut valmis keskustelemaan taas meidän kanssa, mun ja Eveliinan kanssa siitä, että olisiko se Sanna vaikka tai Tuuli tai ihan kuka vaan. Ja muutenkin sitten Lauri rupesi vähän puhua siinä nuotiolle niin kuin hassuja, että ei ollut enää yhtä oma itteensä samanlainen mitä aikaisemmin. Kun mä lähdin siitä eilen, niin Lauri jotain kyseli musta jotain. Se haluaa pitää ihan selvästi tuon vanhan Kaleton tiimin niin kuin Tuulin mukana. Niin. Että se oli heti niin kuin, että pitää äänestää Sanna pois. Ai oikeesti? Joo, ja silleen ihan niin kuin tosi suoraan. Silleen niin kuin, teille? Lauri oli alkanut puhua tuolla leirissä jotain, että äänestetään Sanna pihalle. Sitten mä olin ihan, että what and why? Koska mä pidin sitä, että se on ihan todellakin meitsin liittolainen, enkä ajatellut hänen nimensä minnekään paperiin pistää. Mutta siis näillä puheilla todellakin pistän, koska mitä se yrittää mua ulos äänestää? en tiedä. No, mutta Mä menen aina tunteella, niin, joo, sama. niin mulla on niinku, kyllä mä niinku, jos niinku tekin puhuitte, niin kyllä mä oon ihan valmis kans kirjoittaa sen nimen siihen. Niin mäkin oon tänään. Mä en ollut eilen vielä, mutta tänään mä oon, koska inhottava epäluottamuslause. Mä en niinku ymmärrä, että minkä takia. Puskissa puhutaan 98% ja suoraan sanotaan 2%. Ja se on ollut hauska huomata. Ja siinä on myös tämä, että ketkä puhuu, miten puhuu, ketkä ei puhu keskenään ja mistä asioista puhutaan. Niin kun Sanna ei mulle esimerkiksi missään vaiheessa ole nostanut esille, että hei, ketä me äänestettäisiin tai ei tule varmaan nostamaankaan, niin se tarkoittaa silloin sitä, että hän on kyllä äänestämässä minua sitten ihan ensimmäisenä. Koskemattomuuskilpailu tulee olemaan sille aika tärkeä nyt kyllä. Että ehkä jopa tähän saakka yksi tärkeimmistä, koska se määrittää tosi paljon sitten, että mitä luultavimmin lähdetään kuitenkin varmaan jo lähentymään yhdistymistä sitten tämän kilpailun ja heimoneuvoston jälkeen. Niin se, että millä kokoonpanolla sinne sitten edetään. Tervetuloa heimot. Kiitos. Tämän päivän kisassa te tuutte tarvimaan paitsi kovaa tahtoa, niin myöskin ihan perinteistä lihasvoimaa. Miten sä, Shirley, uskot, että teillä Torridossa riittää nyt voimat taistella Kaletonia vastaan? Kyllä mä uskon, että meidän riittää oikein hyvin. Että toi eilinen osoitti sen, että me pystytään ihan mihin vaan. Ja sitten kaikki meidän natsot ja pavut ja jalanpeenot ja salsat, niin nyt me ollaan tankattukin ihan kunnolla, niin kyllä meistä lähtee paljon voimaa. Selvä. Eveliina, onko sulla minkäännäköistä suljetun paikan kammoa? No, jos nyt johonkin ihan suljettuun pimeeseen, kapeeseen tilaan joutuisi, niin ei se välttämättä mukavalta tuntuisi, mutta kyllä mä ehkä tommosessa pelitilanteessa kaikkeen pystyn. Se on hyvä kuulla, nimittäin tänään teidät suljetaan kaikki häkkiin ja sieltä pitäisi päästä pois. Mutta ennen kuin päästään itse asiaan, niin Torrido, saisinko takaisin koskemattomuuspatsaan? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Häkkilinnut ja säännöt on seuraavat.
Joukkueen tehtävänä on siirtää irrallaan olevat puomit ulos häkistä ja kantaa häkki esteradan läpi. Radan varrelta kilpailijat nappaavat köyden ja ottavat arkusta mukaansa bambukepin. Tämän jälkeen joukkue rakentaa ongen, jonka avulla he kurkottavat haltuunsa 4 avainta. Lopuksi kilpailijat avaavat häkin lukot ja juoksevat oman heimolippunsa luo. Voittajajoukkue on se, joka suoriutuu tehtävästä ensimmäisenä. Onko sä nyt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Ja muistakaa, heimo, joka häviää koskemattomuuskilpailun, joutuu heimoneuvostoon, jossa äänestetään ulos yksi heimon jäsenistä. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu koskemattomuudesta. Onko Torrido valmis? Yeah! Onko Kaleton valmis? Yeah! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt. Ja nää lähtee homma liikenteeseen. Panoksena kovin mahdollinen eli koskemattomuus. Ensimmäiseksi joukkue irrottaa puomit ja heittää ne ulos häkistä. Sen jälkeen vasta päästään häkin kanssa liikenteeseen. Solmut aukeavat melkoisen rivakasti. Sieltä puomeja lentää ulos häkistä. Kumpi joukkue pääsee ensimmäisenä kantohommiin? Puomit pitää heittää ulos, jotta ne eivät haittaa menoa. Kaleton pääsee ensimmäisenä liikenteeseen ja lähtee etenemään häkin kanssa. Häkki on painava ja rata pitkä. Ensimmäisenä esteenä on köysisokkelo, josta pitää löytää tie ulos. Torrido pääsee myös liikenteeseen. Tasaisesti lähtevät heimot matkaan. Kaleton löytää nopeasti tiensä ulos sokkelosta ja saapuu portaille. Oi ai, siellä meinaa häkki mennä punaisilla jo ihan nenälle. Torrido kamppailee ensimmäisen esteen kanssa. Siellä on vähän epäselvyyttä, että miten sieltä nyt päästään. Köysien ohi ja yli. Kaleton onnistuu selättämään portaat. Tässä kohtaa he laskevat häkin maahan. Narut napataan mukaan, jotta niistä voidaan myöhäisemmässä vaiheessa rakentaa onki. Punaisten matka jatkuu. Ai, Torrido tulee hienosti portaiden yli. He tekevät sen paljon nopeammin kuin Kaleton ja ovat kirineet etumatkaa. Helmeri kapuaa siellä häkin katolle. Nyt on Torridolla hyvä kiri käynnissä. Seuraavalla esteellä häkki pitää viedä kapean käytävän läpi. Kaleton selvittää siellä esteradan ja saapuu arkulle. Arkku pitää saada häkin sisälle, sen jälkeen siitä avataan köydet ja arkusta löytyy bambukeppejä. Niistä rakennetaan onki. Ai, Torrido yrittää nostaa oman häkkinsä arkun päälle, mutta ei nouse ensimmäisenä. Arkku meinaa kaatua. Helmeri vaihtaa vähän paikkaa ja näin keltainenkin heimo onnistuu. Kaleton on onnistunut saamaan arkun auki. Heillä on nyt sekä bambukepit että narua. Kaleton siirtyy viimeiseen pisteeseen ja nyt alkaa sitten askartelut. Bambukepeistä ja naruista pitää rakentaa siis onki, jolla päästään nappaamaan avaimia. Torrido saa arkun auki, sieltä löytyy bambukeppejä. Sitten pitäisi matka jatkua rivakasti. Torrido saapuu myös viimeiseen pisteeseen, jossa rakennetaan sitten naruista ja kepeistä onki. Häkissä on ovi, joka on suljettu 4 lukolla. Kun joukkue saa avaimet haltuunsa, he pystyvät avaamaan lukot ja syöksymään ulos häkistä. Voittaja on se, joka saa heimolippunsa ensimmäisenä telineeseen. Keskittyneesti siellä tehdään. Vaikuttaa siltä, että Torridon puolella Helmeri johtaa ongen rakennuspuuhia. Helmeri on kunnostautunut tässä kilpailussa melkoisena kalastusmestarina, joten onkivapa se tuntuu syntyvän siellä hyvinkin nopeasti. Onko näin, että Torridolla on siellä jo vapaa kasassa?
Kaletonilla Lauri, Sanna ja Tuuli rakentavat vapaa ja se on heidän mielestään valmis. Heikki on valittu onkijaksi. Helmeri tavoittelee ensimmäistä avainta. Yltääkö sinne juuri ja nappaa ensimmäisen avaimen. Ai, punaisten puolella ilmeisesti onki on liian lyhyt. Lauri vaihdetaan sinne pidempien käsien kanssa. Lauri yrittää kurottaa kohti avainta. Ei yllä. Sanna laitetaan testaamaan seuraavaksi. Kaletonin puolella onkin vapaa oli liian lyhyt. Nyt he joutuvat rakentamaan vapaa pidemmäksi. Helmeri onnistuu nappaamaan jo toisen avaimen. Nyt pitää Kaletonin pistää vauhtia. Heikki lähtee uudestaan metsästämään avaimia. Joko nyt ylletään perille asti. Helmeri nappaa jo kolmannen avaimen. Ai, Kaletonin onki hajoaa kesken kaiken. Solmut eivät ole tarpeeksi vahvoja. Torridolla on vielä yksi avain siellä roikkumassa. Helmeri kurottautuu sitä kohti. Ai, se on pitkällä. Osuuko vapaa sinne rinkulaan? Vapaa alkaa taipua keltaisten puolella. Hajoaako se vapaa ennen viimeistä nappausta? Ai, nyt se näyttää todella risaiselta. Jos avain tipahtaa, niin he ovat kyllä todella lirissä. Korjataan. Viki on sitä mieltä, että nyt olisi syytä ottaa rauhassa ja korjata vapaa kuntoon. He ovat tässä kohtaa johdossa. Molemmat joukkueet askartelevat onkivapoja uuteen uskoon. Kaletonin puolella vapaa on nyt vahvistettu. Tuuli lähtee kokeilemaan. Yltääkö hän ensimmäiseen avaimeen? Nyt näyttää punaisten puolella hyvältä. Torrido on tehnyt korjaukset ja nyt Helmeri lähtee kalastamaan viimeistä avainta. Avainta numero 4. Helmeri kurottelee vavalla. Ai, ja se hajoaa. Nyt jää palasia sinne matkalle. Heidän täytyy kaivaa niitä sieltä lisää. Tässä on Kaletonilla iskupaikka, jos vapaa vaan kestää. Tuuli kalastaa ja saa ensimmäisen avaimen, mutta ai, samalla hajoaa vapaa. Nyt se pitää sieltä kaivaa vaikka koukulla sieltä maasta. Sanna saa noukittua tippuneen avaimen. Kaletonilla 1 avain hallussa, Torridolla 3. Keltaisten puolella vapaa on saatu jälleen pelikuntoon, joko nyt se 4. avain saadaan sieltä napattua. Helmeri lähtee kurottautumaan, vapaa on ainakin tarpeeksi pitkä ja näin se avain nousee sieltä. Vihdoin ja viimein. Torrido on saanut kaikki 4 avainta haltuunsa. Nyt heidän pitää löytää sieltä oikea avain oikeaan lukkoon. Tää oli auki, 1 auki. Viki saa ensimmäisen lukon auki. Keltaiset ovat saaneet 2 lukkoa jo auki. Keltaisilla on 3 lukkoa auki. Enää 1 jäljellä. Ja näin ne saavat häkin oven auki ja ampaisevat matkaan. Sitten heimolippu lyödään sinne telineen. Ja Torrido voittaa! Torrido voittaa! Kaleton on ehkä fyysisempi joukkue, mutta lopussa näppäryys ei riittänyt. Rankka koskemattomuuskilpailu takana. Keltaiset jäivät jälleen alussa hieman jälkeen, mutta niin sieltä vain kammettiin rinnalle ja ohi. Kilpailun on voittanut Torrido. Onneksi olkoon, te voitte tulla hakemaan koskemattomuuspatsaa. Onneksi olkoon. Kaleton, te hävisitte. Se tarkoittaa sitä, että me nähdään heimoneuvostossa, jossa te äänestätte ulos yhden heimonen jäsenistä. Voitte nyt kaikki palata takaisin leireille. Erittäin hyvältä tuntuu voittaa koskemattomuuskisa ja ihana oli palata tänne saarelle sen meidän patsaan kanssa. Poika tuli taas kotiin, että oli kyllä hieno tsemppi koko jengiltä, että
näköjään meille tuttuun tapaan eka jäätiin vähän jalkoihin ja jälkeen, mutta lopussa paineltiin sitten ohi ja mahtava voitto ja koko porukalta niin tosi hieno suoritus ja ei voi muuta olla kuin ylpeä koko heimosta ja tosi iloinen. Voittaminen on huomattavasti mukavampaa kuin häviäminen. Se oli vielä 3. putke, niin mikä sen kivempaa? Jos ei taidolla, niin voimalla. Tämä jotenkin oikein ärsytti ne vastapuolelle, ne jee-huudot, ne eri tavalla. Ei ole aikaisemmin ollut tommoista. Nyt. Joo. Palkinto saatiin ja se on heimoneuvostossa vieraan. Joo, ei paras mahdollinen, mutta... Musta tuntuu, että toi tämän päivän koskemattomuuskaba oli tosi tärkeä ja se olisi ollut niin tärkeää voittaa, mutta tietysti nyt hävittiin. Olen paljon miettinyt mielessäni sitä, että mitä tänään tulee tapahtumaan ja varsinkin kun meitä on enää vaan 5 jäljellä, niin musta tuntuu, että tämä menee vaan vaikeammaksi ja tuntuu tosi ristiriitaiselta tällä hetkellä sen takia, koska meitä on näin vähän, niin sit joutuu ehkä tekemään semmoisia ratkaisuja, mitä ei haluaisi tehdä, esimerkiksi pettämään oman liittolaisen, ja mä veikkaan, että se tulee tapahtumaan tänään. Niin, tänään sitten mennään heimoneuvostoon. Oletko kerännyt puhua vielä Even kanssa mitään? Even kanssa ei ole mitään. Heikin kanssa ei jutella ja kysyin, että miten tässä nyt mennään. Niin siltä ainakin tuli semmoista inputtia, että kyllä he olisivat ehkä valmiita äänestämään Sannaa, jotta kaikki pysyisivät tyytyväisiä. Siis musta tuntuu, että se olisi myös järkevää. Tai sillä lailla, että mä mun mielestä Evelle sanoinkin, että kyllähän niin Sanna on tosi kova skaba. Ja siis kelaa kaikki pulmapelit, kaikki mitä meilläkin on ollut, niin aina loppuu siihen pulmaan, niin se on se, mikä ratkaisee. Otetaan kolikot kuitenkin mukaan sinne, että jos me kuullaan siinä sitten vastauksissa jotain semmoista, niin tähän meneekin persilleen, niin kumpi tahansa voi ostaa itselleen siitä riippumatta kummallainen silloin on. Mulla on 2 kolikkoa ja Laurella on 1 kolikko ja me ollaan sovittu, että me voidaan tätä hyödyntää, jos tilanne sen vaatii, eli ostaa jommalle kummalle meistä koskemattomuus. Ja ollaan myös sovittu, että mikäli kuitenkin käy niin, että heimoneuvostossa jompikumpi meistä lähtee, niin sitten jotenkin sujautetaan toisillemme se kolikko. Sounds like a plan. Sounds like a plan. Kun meitä on näin vähän jäljellä, niin musta tuntuu, että jotenkin juonittelu on vaikeampaa ja vaikeampaa, että jotenkin ei haluaisi valehdella ja on asioita, mitä ei haluaisi tehdä, mutta sitten kuitenkin kun tänne on tultu pelaamaan, niin sitten vaan jotain ratkaisuja on tehtävä ja oltava vähän itsekäs. Mä juttelin ton Laurin kanssa ja niin siitä just, että äänestäisimme Sannaa. Niin se on nyt sillain niinku tässä, tai on siinä uskossa, että sä oot lähdössä tänään. Ja mä laitan sulle äänen myös sen takia, koska haluan näyttää loppuun asti Laurille sen luottamuksen, koska me ollaan sovittu Laurin kanssa, että jos jompikumpi lähtee, niin toinen antaa oman kolikkonsa toiselle. Niin ihan vaan sen takia, koska jos siellä mun lapussa lukee myös Lauri, niin sit se ei todellakaan tule antaa. Ja mä koen, että on kuitenkin hyvä etu, mikä on kolikot, niin sulla on jo. Let's play it that way. Joo. Kerroin tuossa Evelle ja Heikille tästä mun ja Laurin suunnitelmasta, että jos jompikumpi putoaa, niin annetaan sitten kolikot toisillemme. Niin he on tietysti siinä uskossa, että meillä on vaan ne 2 kolikkoa. Ja vielä yksi semmoinen pointti. Ja tietysti saattaa olla niinku epäilyjä herään. Ja Lauri tosi paljon niinku tarkkailee vastauksia heimoneuvostossa, joka antaisi olettaa, että te ette olekaan niinku siinä. Tai että yrittää sitten niinku, ettei siinä ns. Paljastu mitään. Mutta ei se voi tehdä oikeastaan asialle mitään siinä kohtaa. Niin, totta. Mutta ihan vaan pysyy homma niin. Jolla ei sillä ole 3 kolikkoa. Toi yksi supermies saisi tuolta jonkun kalaa myös ihan kiva. Alas menee. Joo, kyllä mä oon yrittänyt kyllä niinku saada kalaa ja kävi vähän noit pikkupoukamia läpi, niin 1 rausku lähti siitä sitten rannasta. Näköjään tulee tonne ihan matalikkoon myöskin niitä rauskuja, niin semmosen kun sais, niin se olisi tosi hyvä. Kyllä kiva tietää, mitä siellä toisella puolella tapahtuu. Onko niillä ollut eilen heimoneuvosto, vai onko se tänään? Ja
Kiva tietää. Kun menisi se yhdistyminen nyt? Vaan sormet ristiin, että siellä puolella menee kaikki niin toivotaan. Jep. Jos me kaikki päästään yhdistymiseen, niin onko silloin pidetään kiinni sit kuuden miestä? Totta. Ei ole mitään vihiä. Siitä ihan. Ei siis se itse asiassa eilen vielä varmistella muutakaan. Varmasti mitään niin juutta. Onko 3? Okei. Mietittiin Shirleyn kanssa vähän, että toisaan se supersiistiä, että siellä olisi enemmän naisia siellä loppupäässä. Koska aika miesvaltaista se on yleensä ollut ja yleensä miehet on sitä vienyt, niin me ollaan mietitty, että voisi lähteä koittaa ehkä sitten tähän naisten puolia enemmän siinä vaiheessa. Et katsotaan nyt sen takia, ehkä me toivotaankin, että Eijakin olisi sit siellä yhdistymisessä asti, että sit siinä olisi semmoinen hyvä sauma tavallaan saada Eijakin meidän puolelle siinä. Onko se semmoinen fiilis esimerkiksi siinä vaiheessa, kun ollaan uuden, kun päästään sille, että on Sinemminen V ja Helmeri ja Heikki. Tuntuuko siltä, että pystyisit mahdollisesti siinä vaiheessa harkitsemaan esimerkiksi Helmerin puolta äänestämistä? Kyllä varmaan voi harkita ihan kaikkia mahdollista. Mä oon miettinyt sen verran, että kyllä mä niinkö Helmeriin tällä hetkellä luotan eniten kaikista näistä, että jos mun sit pitäisi valita, että kenen kanssa mä matkaa jatkaisin, niin kyllä Helmeri olisi sitten meikän käsikynkässä siinä, tai minä hänen käsikynkässä. Että hänen kanssaan haluaisin sitten siitä 6 mennä eteenpäin, mutta sitä, että mitä muut on mieltä, niin sitä en tiedä. Mutta Helmeri on mulle ainakin tällä hetkellä semmonen luottojäbä. Koska sille niinku Eve on ihan superkova, mutta Helmeri on vielä kovempi. Niin, ne on 2 kovinta. Pitää nyt silloin katsoa kyllä taas tarkkaan. Joo. Mitä tehdään? Otas vielä kuitenkin 4 tyyppiä pitäisi pullahtaa ulos ennen sitä. Mä sanoin Laurille äsken tuossa noin, että me tultiin Even kanssa asiantuntukseen, että me voidaan äänestää sitä Sannaa, kun se kysyy, että miten. Joo, se on nyt meidän joo. Niin. Ja mä sanoin siltä, että se kysyy sit sulta, että mitä me sanotaan Sannalle. No mä sanon silleen, että me ollaan äänestämistä Tuuliin ja Kenelle? Laurille. Mä sanon Sannalle. Niin, joo, mä menin itekin siihen. Sanoo kyllä. 1, 2, 3. Tuuli ja mun pläni on se, että kun meillä on 3 kolikkoa, hänellä on 2 omansa ja Dani antama ja sitten mulla on omani. Niin mä edellistä heimoneuvostoa varten annoin ne Tuulille, jotta sitten, jos minut äänestetään pois, niin hän saa sitten jatkaa niiden kanssa peliä. Niin eikö me puhuttu, että aina vuorotellen pidetään heimoneuvostossa messissä näitä kolikoita? Joo, ja nimenomaan niin kannattaa just tehdä sillä tavalla, että kumpi on niin suuremmassa uhassa, niin siltä pois. Kun nythän mua ei ole mainittu, niin kun sulla on se minimaalinen mahdollisuus. Totta, mä ihan vähän kyllä pelkään oman perseeni puolesta. Ihan oikeasti. Vähän pelkään. Pidät sä ne vai pidätkö mä ne nyt? Koska jos mulla on nyt tavallaan vähän semmoinen fiilis, niin pitääkö mun nyt sit ottaa tavallaan siinä niin kuin ja kun se on järkevämpi tehdä niin, että ne on mulla. Joo. Kato, kun sä voit käyttää ne, vaikka ne on mulla. Niin, kun on ihan siis sä voit vaan sanoa, että hei, mä haluan ostaa itselle koskemattomuuden. Sitten taas ensi kerralla, jos minä olen suuremmassa uhassa, niin silloin ne kannattaa pitää sun taskussa. Koska jos se on niin, että me ei nähty, niin se ei vahingossakaan lähde mulle mukaan, vaan ne pysyy sitten sulla. Jep. Mutta sittenhän niin. Ja. Siirrettiin kuitenkin ne 3 kolikkoa, joilla voidaan koskemattomuus ostaa, niin minun taskuun ihan siltä varalta, että jos kävisi niin, että Tuuli lähtee, niin ainakaan kolikot ei lähde mukaan. Kuntosta. Oho, eiku, mulla on jo fiilis. Onko sulla enemmänkin? Eikö mä olin just sellainen? Anna vaan kaikki. Mun tämän hetken fiilikset on niin sekavat ja mä vaan mietin, että teinkö mä tässä nyt niin kuin tämän pelin kannalta tyhmimmän jutun ikinä. Ollaan taas 1 askel eteenpäin. Joo. Let's go. Jos Lauri käyttäisi heimoneuvostossa meidän yhteensä 3 kolikkoa, niin mua kyllä ehkä vähän harmittaisi se, koska mä jotenkin koen, että se on niin hyvä etu yksilöskaboissa ja myös semmoinen aika yllättävä peliliike, niin siitä olisi silloin niin paljon enemmän hyötyä. Tuuli tulikin tuossa mulle aika
yllättäenkin sitten kertomaan tästä tilanteesta. Et he on sopinut, että kolikot on joka toinen heimoneuvosto hänellä ja joka toinen Laurilla ja nyt on Laurin vuoro, joten itse asiassa nyt jos me äänestetään Lauri ulos, niin kolikot lähtee siinä mukana. Niin. Niitähän on siis no, mä ajattelin, että mä kerron tämän sitten sen jälkeen, kun niistä menee niin putkeen tämä juttu. Niin niitähän on 3, koska mä oon 2 ja Laurilla on 1. Eli siis... Se oli itse asiassa tosi hyvä, että Tuuli tuli mulle siitä kertomaan, koska me ollaan yritettykin tässä nyt luoda Tuulin kanssa jonkinlaista niin kuin luottamusta ja liittoa yhdistymistä ajatellen. Ja mä luulen, että tämä on oikeastaan Tuulin ainoa vaihtoehto nyt yrittää liittoutua meidän kanssa, jotta me ei äänestetä häntä ulos. Tuuli tuli kertoa mulle, että niillä onkin 3 kolikkoa. Mistä ne oli saanut? Tuuli oli saanut Danin kolikon silloin, kun se lähti. Mutta onko se nyt kaikki Laurilla? On. Ja tavallaan nyt Tuuli oli silleen, että no mitä me nyt tehdään, miten kolikot on lähes Laurin messissä. Että tässähän nyt on 3 vaihtoehtoa. Vaihtoehto 1 on se, että kolikot lähtee Laurin mukana ja that's it. Vaihtoehto 2 on se, että me sanotaan sittenkin Laurille, että me aiotaan äänestää Tuulia, jolloin Tuuli voi olla silleen, että hän tarvii ne kolikot. Niin. Vaihtoehto 3 on se, että me joudutaankin äänestää Sanna ulos ja seuraavan kerran, kun on heimoneuvosto, niin Tuuli saa kolikot. Ei Sanna nyt sillä tavalla ole niin kuin mun vahvin liittolainen kuitenkaan. Et siellä menee edelleen Heikki ja Shirley etenkin ehdottomasti. Mietin sellaista, että jos sen amuletille ei tee mitään sen yhdistymisen jälkeen, ja se yhdistyminen varmaan tulee kyllä huomenna, niin pitäisikö ihan just to be sure, niin sit mun käyttää se hengiksessä sitä sapia. Se on mun ja Even ja Shirleyn liiton amuletti, mutta ensisijaisesti Even. Me mietittiin, kannattaisiko sitä käyttää. Jos mä käyttäisin sen tänään, niin sittenhän tavallaan kaikki äänet kumoutuisi. Jos Laurilla olisikin jostain kolikoita ja mulla olisi amuletti, niin sitten joutuisi lähtemään Tuuli tai Eve tai Heikki. Eikä mulla mitään suurta stressiä, mutta mä ainakin yön pimeinä tunteina aloin miettiä Mitäs jos? Niin siis kaikkihan on mahdollista, mutta joo, fiilistellään tänään. Joo. Mä ajattelin, kun mä lähdin tähän peliin, että se on se kaikista vaikein asia, että täällä pitää juonitella ja myöskin valehdella toisille. Mutta sitten jotenkin kuitenkin päätti, että jos tänne lähtee, niin pakkohan sitä on niin sitten täällä tehdä. Mikä tilanne? Sannalla on nyt herännyt epäilyksiä tästä tilanteesta, mutta täytyy vaan keep the calm. Pysyykö meidän eri? Joo. Joo, siis ehdottomasti me ollaan sitä mieltä. Joo, no tosi hyvä. Tultiin vaan tähän vähän varmistaa, just että ollaan samalla peitsillä. Joo. Ja sitten kato, kun Sanna on kuitenkin ollut meiltä alusta asti, niin just, että ei halua se mahdollisimman kivuttomasti sille, että se tehdä. Niin. Mutta kyllä mä uskon, että se ymmärtää sitten. Niin. Jos siellä kaikki vastaukset on johdonmukaisia siihen, että Sanna on tänään lähdössä, niin silloin kolikot pysyy minun taskussa. Ja sitten ne jaetaan taas takaisin. Mä annan ne 2 Tuulille ja pidän itse yhden. Ja nyt tää vaan mahdollisimman silleen rennosti tää loppuilta. Joo. Teekö, että ei tuu mitään? Ja sanotaan kauniita sanoja Sannasta. Mitä? Sanotaan kauniita sanoja Kauniita, Sannasta. todellakin. Ei ole mitään pahaa sanottavaa. Ei niin. siitä. Mä koen, että mulla ja Evellä on ollut aika alusta asti jotenkin aika hyvä ja reilu ja semmoinen autenttinen suhde. Toki tää kaikki saattaa olla fuulaa ja mua vaan velataan, mutta musta tuntuu, että tää on ihan aito liitto ja se on mun ainoa liitto ja mä pidän siitä, että se asia on niin ja tää on mulle tosi hyvä näin. Mä uskon, että Lauri kokee olevansa tällä hetkellä turvassa. Tietysti varmaan pieni pelko perseessä aina jokaisella on, kun sinne menee, koska aina voi tapahtua viime hetken muutoksia. Mutta uskon, että tämä tulee ihan täysin yllätyksenä Laurille ja siitä syystä hän ei tule käyttää niitä kolikoita. Ja kovasti tietysti toivon, että se menee niin, koska sitten mä saisin häneltä ne kolikot, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan.
Iltaa, Kaleton. Iltaa. Torrido on päihittänyt teidät nyt 3 kertaa putkeen. Ja tänä iltana te äänestätte jälleen yhden ulos joukosta. Sanna, teidän äänestykset on ollut tähän asti melko yksimielisiä. Miten sä koet, mikä tilanne on tällä hetkellä heimossa? Mä en suoraan sanottuna tiedä. No mites Tuuli, oot sä huomannut minkäännäköistä rakoilua rintamassa? Ootte sitten yhtenäisiä? No kyllä mä toivon, että me ollaan, mutta nyt kun on peli koventunut, niin en oikein osaa sanoa. Voi olla, että tulee selkään puukotuksia tai on jotain, mistä ei itse ole yhtään tietoinen. Lauri, yhdistyminen häämöttää jo näköpiirissä, niin kerro vähän, että minkälainen tämä ensimmäinen puolikas selviytystä on sulle ollut? No tosi tapahtumarikas, että tämä on kyllä ollut melkoinen matka, ihan mieletön kokemus, että yhtäältä on tosi etuoikeutettu, että saa olla täällä, mutta sitten taas niin kun toisaalta niin on tämä aika rankkaa hupia, mutta varmasti unohtumaton kokemus. Heikki, joko sun katse on yksilökilpailuissa? No ei se vielä ole, kun ei me vielä siellä olla. Mä menen aina päivä kerrallaan ja mä katson niitä vasta sitten, kun ollaan siellä, että mitä, jos sinne päästään. Mietitään semmoinen tilanne, että sä olisit siellä viimeisissä kilpailuissa ja ehkäpä jopa siellä finaaliäänestyksessä, niin kuka tästä porukasta olisi sulle pahin vastus? Pahin vastus? Mun mielestä kaikki on niin ihan niin, että vois kuka vaan olla. En mä osaa sanoa. Ehkä Evelina. Ai jaa. Mitä ajatuksia tää Evelina herättää? Heikki pitää sua Niin. pahana vastuksena. Niin. En mä tiedä. Kyllä mä näen, että täällä on niin kuin sekä tässä heimossa että toisessakin heimossa paljon todella hyviä ja kovia kisaajia. Että mä oon itse ajatellut silleen, että sitten jos siellä nyt kunnia olisi istua viimeisenä, niin se, joka sen voittaa, niin on kyllä sen täysin ansainnut. Miten Sanna, minkälaiseksi sä koet omat mahdollisuudet Heikkiä ja Eve vastaan? No, ihan hyviksi. Niin, en mä tiedä, kun tässä on niin monta puolta tässä pelissä ja niin kaiken näköisiä eri juttuja pitää hallita ja sitten ihmissuhdeasiat ja kaikki, että en mä tiedä, voiko sitä etukäteen sanoa, että minkälaiset mahikset on ketään vastaan. Tuuli, onko sulla semmoinen olo, että sä oot näiden ihmisten kanssa tässä näin niin pelin päällä itse? No ei musta kyllä tunnu, että mä oon pelin päällä. En mä tiedä, onko mulla ollut semmoinen fiilis missään vaiheessa, että ehkä enemmänkin sillai roikun vähän niin kuin ehkä mukana. Ja toivon parasta. Onko se sun taktiikka? En mä tiedä. En mä tiedä. Mä yritän elää päivä kerrallaan ja toivon parasta. Lauri, minkälainen luotto sulla on näihin ihmisiin tässä sun ympärillä? Minkälainen se luotto nyt tässä pelissä voi olla, että se ei varmaan kukaan pysty 100% tarjoamaan kellekään, mutta kyllä se niin kuin on sen verran hyvä, että pelottaa, mutta ei pelota niin sikana. Mutta totta kai se oma perse on niin sanotusti tulossa kyllä tänäkin iltana. Sanna, uskotko sä tekevässä järkevän valinnan sun omaa peliä ajatellen? Uskon. Jotkut päätökset, tai itse asiassa yllättävän monetkin tässä pelissä on olleet tosi semmoisia intuitiivisia fiilispäätöksiä, koska mitään ei voi tietää varmaksi, niin sitten täytyy vaan luottaa siihen fiilikseen, mikä on, että tämä on oikea ratkaisu, ja niin mä teen nytkin. Selvä. Nyt on aika äänestää. Ja tehdään niin, että Tuuli, sä pääset aloittaa, ole hyvä. Mä äänestän sua vaan näön vuoksi, jotta Lauri ei tiedä mun suunnitelmista.
pikkulinnut lauleli, että sulla oli suunnitelmana äänestää mut täältä pihalle. Joten tokihan haluan palauttaa kohteliaisuuden äänestämällä sinut ulos. Kiitos kaikille, käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Tämä on viimeinen kerta, kun tähän mennessä löydetyt amuletit ovat voimassa. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Lauri. Luetaan toinen ääni. Sanna. Luetaan kolmas ääni. Sanna. Sannalla 2 ääntä ja Laurilla 1. Se tarkoittaa, Sanna, sitä, että jos saat vielä yhdenkin äänen, sun matka päättyy. Luetaan 4 ääni. Lauri. Neljän äänen jälkeen tilanne on tasan. Sannalla 2 ääntä ja Laurilla 2 ääntä. Jos jommankumman nimi on tässä lapussa, niin kotiin lähtiä on selvillä. Jos tän äänen saa joku muu, niin silloin seuraa uusinta äänestys teidän 2 välillä. Luetaan 5. ja viimeinen ääni. Lauri, sinä olet 7. kilpailija, joka on äänestetty ulos selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Lauri, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Nyt on pelattu, kuule, niin ovelasti. Hyvää työtä. Menkää pitkälle. Te kokoonnutte seuraavan kerran äänestämään yhdistyneenä heimona. Millaista peli siinä vaiheessa on, sen aika näyttää. Voitte nyt poistua.
Ei, tää on todellista. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. No fucking hell. Kyllä mä tässä aika kovassa paikassa on, mutta olen ollut ennenkin ja niistäkin on selvitty, niin toivotaan, että tästä kanssa. Tämä tulee varmasti olla yksi vaikeimmista äänestyksistä, mitä tämän kauden aikana pääsen tekemään. Sä oot ihan huipputyyppi ja mä oon tosi pahoillani tästä. Mutta mä kiitän sua tästä matkasta ja toivon, että me nähdään vielä. En olisi halunnut äänestää sua, mutta me muut ei mahduttu sun suunnitelmiin.